Minä, siis minä, minä selostan Suomen Euroviisut tänä vuonna. Euroviisussa mä rakastan isoa showta, mä rakastan karismaattisia esiintyjiä, hyviä biisejä, hyviä laulajia, mä rakastan TV-studiotekniikkaa, joka on taas mahtavimmillaan varmasti Globenissa. Sinne on tulossa satoja neliöitä LED-screenejä. Olen kommentaattoripestistä todella innoissani ja ajattelin hoitaa tämän kotiin hyvin klassisesti. Mun ajatus on se, että mä en sano hirveästi. Ajattelin olla hiljaa silloin, kun juontajat, mahtavat Mons ja Petra puhuu. Se ei ole mun show. Se show tapahtuu siellä lavalla. Hyvää iltaa. Matka laulavaan Eurooppaan alkaa. Yksi mun esikuvista on legendaarinen Erkki Toivanen, ja mä oon vähän päässyt kuuntelemaan salaa Erkin touhia Ylen arkistossa. Ne ihminen on paavuttanut kerran paikoilleen. Tämä on muistutus näiden alankomaiden asukkaiden valituisesta taistelusta velkavattaa. Mä fanitan myös BBClle Euroviisuja selostavaa Graham Nortonia. Song number two. The producers put together the running order, and given that no song performing in second place has ever won, I'm guessing they didn't think much of this. Feel sorry for France! Ja haluan tietysti Grahamin kanssa selfien siellä Tukholmassa. Mä toivon, että sen selostuskoppi on tässä mun kopin vieressä. Mä kuvailisin itteeni kevyen luokan Euroviisu-faniksi, eli tykkään Euroviisuista, mutta en ole ihan hardcore-fani, eli en osaa luetella kaikkia voittajia ja mekkojen värejä joka vuodelta ihan ulkoa, mutta lupaan tehdä läksyni. Mun tavoite tässä selostuksessa on, että mä pystyisin jotenkin yhdistämään viisuhulluuden ja sitten semmoisen massaviihteenä pienen kyynisenkin otteen näihin Euroviisuihin. Jos tämä yhdistelmä onnistuu, niin mun mielestä mä oon onnistunut selostajana. Sitä mä ainakin yritän. Ja mä rakastan suorien lähetysten vaaraa. Silloin, kun stablaa, kaikki kuulee sen. Suorat lähetykset tekee sen, mikä Euroviisussa on jännää. Nähdään toukokuussa. No, kiitos.